Tervetuloa, minun nimeni on Pekka Pulkkinen ja tulin teille arvoisille juvenialaisille kertomaan, kuinka tehdään laadukasta videota. Tässä esittelyssä tulen kertomaan teille muutamia teknisiä asioita, mitä on syytä ottaa huomioon, kun tehdään videoa, ja myös sitten niihin sisältöön liittyviä asioita. Aivan ensimmäisenä on syytä esitellä itsensä, niin kuin minäkin tässä tein, ja jollain muotoa olla sen asian takana, mistä lähdetään puhumaan. Täytyy siis valmistautua. Videota kun lähdetään tekemään, pitää valita, että kohdentaako sen viestin läsnä olevalle yleisölle vai kohdentaako sen viestin kameralle. Jos lähtee kohdentamaan viestiä yleisölle, silloin puhutaan enemmänkin taltioinnista. Se on vähän armollisempi tapa edetä. Eli tässä tilanteessa minä puhun teille, eli tämä tilanne taltioidaan. Tämä ei ole videoesitys. Sitten jos minä puhun kameralle, silloin se olisi videoesitys ja sitä olisi sitten syytä ottaa useamman kerran ja editoida sitä tarkemmin niin, että siitä saadaan semmoinen sujuva, lyhyt kokonaisuus. Taltiointi voi olla pidempi, se antaa vähän enemmän mahdollisuuksia siihen. Niin tämä teidän täytyy tehdä siinä valinta aivan ensimmäisenä, että teettekö videon vai taltioinnin. Myös tämän lisäksi on syytä miettiä, kenelle puhutaan, miksi puhutaan, mitä puhutaan, ja nämä sitten määrittelee just sen, että miten puhutaan. Puhutaanko taltiointina vai puhutaanko suoraan kameralle videona. Ensimmäinen tilanne, miten lähdetään liikkeelle, on aloitus. Täytyy herättää jollain muotoa kuulijan kiinnostus. Tähän on olemassa useita konsteja. Sen voi tehdä jollain kuvalla, tarinalla, esimerkillä, ihan millä vaan. Siinä ei oikeastaan ole mitään semmoista yhtä oikeaa tapaa, kuinka se tehdään. Se tehdään miten sen parhaalla tavalla haluaa itse tehdä ja miten se sitten tukee sitä esitystä. Tietysti me ollaan asiantuntijaorganisaatio, niin sieltä tulee tietynlaisia määritelmiä, että ihan mitä tahansa se ei voi olla. Minä käytin tässä herättelyn apuna tällaista Hannu Karpomaista kuvaa. Hannu Karpo on suomalainen pitkän linjan toimittaja, joka puhuu aina totta. Sen lisäksi siinä heti aloituksessa on syytä luvata jotain, tarjota uutta tietoa, vaikuttaa johonkin ja ennen kaikkea olla läsnä siinä tilanteessa. Annettava se hetki nyt näille katsojille. Nyt minä olen tässä läsnä ja lupaan teille jotakin. Minä lupaan teille uutta tietoa, kuinka tehdään laadukkaasti videoita. Siitä kun päästään aloitusvaiheen yli, voidaan esimerkiksi hyödyntää tällaista NABC-mallia. Tätä käytetään opiskelijoiden kanssa, kun opiskelijoiden täytyy tehdä hissipuheita, eli pitch speechejä. Niin siellä on tällaisen kuuden kohdan malli, eli aloitus, herätetään kiinnostus, sitten esitellään se tarve, miksi puhutaan. Sen jälkeen on se ratkaisu, mitä uutta tämä tarjoaa. Sen jälkeen hyödyt, mitä hyötyjä kuulija, katsoja tästä hyötyy. Ja hissipuheessa tärkeää on tämä kilpailutilanne, eli selvitetään minkälaisia vastaavia vaihtoehtoja on olemassa. Asiantuntijapuheenvuorossa se ei ehkä ole niin oleellista, mutta se on myös hyvä selvittää, että onko joku muu, joka on puhunut aiheesta, johon voi viitata, tai joku muu taustamateriaali. Ja myös sitten se lopetus on ihan yhtä tärkeä kuin aloitus. Eli alku ja loppu, ne on tärkeä, ne on syytä tehdä kunnolla ja niihin on syytä valmistautua. Kuinka sitten voi niin kuin teknisesti valmistautua tähän puhumiseen, niin koostin tällaisen 10 esiintymisen käskyä, mitkä on sitten kirjoitettuna tähän. Eli jos lähdetään tässä kohta kohdalta liikkeelle, että mitä nämä tarkoittavat, niin ensimmäinen kohta on, että älä puhu liian pitkiä lauseita. Se tarkoittaa sitä, että puhutaan tällä tavalla Timo Soinimaisesti päälauseilla, yksi asia kerrallaan yhdessä lauseessa. Sitten mennään seuraavaan kohtaan. Kolmas kohta, mihin monesti opettajat sortuu, on se, että videoissa ollaan opettajamoodissa. Se tarkoittaa sitä, että kun opettaja puhuu luokkien edessä jopa suurille ryhmille, hän on tottunut korostamaan omaa puhettaan ja vangitsemaan sen kuulijan huomion erilaisilla keinoin. Videoissa näitä ei tarvitse tehdä. Videoissa se katsojan huomio otetaan ihan muilla keinoin kuin sillä, että otetaan se tila mahdollisimman hyvin haltuun. Eli tässä on varmasti paljon opettelemista, mikäli tulee opettajataustalla. Toisilta se sujuu luonnostaan, mutta toiset eivät ehkä huomaa olevansa opettajamoodissa. Ja tähän samaan liittyen on myös sitten tämä, että ei parane olla myös julistajana. Ne toimii herätysjuhlilla ja muualla sitten nämä käsien levittelyt ja julistamiset, mutta videoissa ne eivät niinkään. Ja yksi, mihin itse sorun aika useasti, on se, että heilutaan tässä. Se tuntuu mukavalle, se on tuo vähän rentoa, mutta videossa näyttää ihan älyttömän tyhmälle, jos siinä heilutaan. Tai heilutellaan käsiä tällä tavalla, ellei siihen ole joku syy. Esimerkiksi jos puhutte suoraan kameralle ja katsotte vaikka hetken vasemmalle tai oikealle, niin katsoja alkaa siinä kohtaa miettimään, että mitä siellä on. Näytetäänkö se kohta, että mitä siellä näkyy siellä oikealla tai vasemmalla, tai miksi se heiluttaa noita käsiä näin. Niin niille pitää olla joku syy, jos niitä tehdään. Ne on korostamisen välineitä, käsien heiluttaminen.
Ja se sitten seitsemäs kohta, mikä monesti unohtuu. Katsoja on kuitenkin aina puhujan puolella. Katsoja haluaa puhujalle hyvää. Eli ei parane olla liian kriittinen itselleen ja tuomita itseään, että nyt minä räpsytin silmiä väärässä kohti tai nyt minä sanoin jotain väärin. Ei katsoja sitä kiinnosta. Sitä kiinnostaa se kokonaisuus ja asia ja hän haluaa vain sinulle parasta. Tai näin minä ainakin uskottelen itselleni. En tiedä, voihan se olla, että te ette halua minulle parasta, mutta näin minä uskottelen itselleni. Yhdeksäs kohta, harjoittelu. Se on myös tässä kohtaa, että mikäli haluaa olla hyvä puhuja kameran edessä, niin sitä pitää harjoitella. Eli otatte kotona kännykän käteen ja puhutte siihen ja katsotte, minkälaisia maneereja tai minkälaisia tyypillisiä virheitä siinä puhuessa mahdollisesti teette. Sitten viimeisenä tämä, mitä olen useampakin kertaan täällä jo korostanut, eli aloitetaan ja lopetetaan kiinnostavasti. Ja minä lopetan tämän nyt kiinnostavasti käyttämällä Rocky Nelosesta tuttua tunnussävelmää There's no easy way out, eli tässäkään ei ole oikotietä onnea, vaan nämä pitää harjoitella ja opetella ja kääntää ne kivet ja maksaa oppirahat, niin sitä kautta tulee sitten hyvä puhuja. Kiitos.